Tämä epämuodostuneen näköinen pullarulla, niin nyt pullat on voidolta, niin mamman mukaan sitten rääsi. Siellähän ne on pullahtanut ylöspäin, eli kohoon. Pullat tuli uunista, ne oli aika tarkkaan 17. Eli tänään tehdään retropullia. Tämä resepti on tullut mun äidiltä, joten kaikki kunnia tästä reseptistä äidille. Mä vaan tässä välikäteen yritän tehdä sitä. Eli yritän tässä selittää samalla, mitä hän kuuluu. Mulla on tässä nyt 6 desiä vehnäjauhoja, 2 ruokalypsyistä sokeria ja 1 teelusykallinen suolaa, kuiva-aineksia. Ja niihin laitetaan 150 grammaa voita, pehmennettyä voita, sinne vaan joukkoon. Ja toki ihan hätäpyydetty mun pestyä, niin kaalitaan tää. Eli sitten tää voi nypitään ja nämä kuiva-ainekset nypitään keskenään. Tästä tulee vähän kyllä semmonen kakkumainen taikina. Tää tehdään pikkusen silleen niinku vaiheittain tää. Eli tää on tää ensimmäinen vaihe, nypitään tää kuiva-ainekset ja voi sekaisin. No niin, voi ja kuiva-ainekset on nypitti keskenään, kuten näette, tää on tämmöstä murua tää. Ja seuraava vaihe sitten on se, mulla on täällä 1 desi lämmintä vettä, 50 grammaa hiivaa. Ne liotettu keskenään. Ja ne sekoitetaan tänne joukkoon. Tää on se toinen vaihe. Että se massa alkaa pikkasen kiinteytymään. Ja seuraava vaihe tässä taikinanteossa on sitten, että mulla on tässä 2 kananmunaa kevyesti vispattuna rikki. Ja ne taas kumotaan tonne taikinan joukkoon ja sekoitetaan siinä. Tässä vaiheessa taikina voi tuntua, että on aika kovaa, mutta lupaan, että lopputulos on jotain muuta kuin kovaa. Rohkeasti vaan sinne sormet taikinaan. Tuntuu, että se menee liian löysäksi, mutta mitä löysempi taikina, sen parempi. No niin, eli kananmuna on vaivattu joukkoon. Nyt taikina on valmis ja nyt se kaulitaan välittömästi. Näyttää, se on pikkasen löysä pala. Jauhoja reilusti vaan pöydälle. Emmutut kaulintakehiin. Jauhoja kaulineen. Taikina on kaulittu levyksi ja sitten siihen tulee täyte. Mulla on tästä täytteessä 100 grammaa voita, 3 desiä tomusokeria ja 2 teelusykallista vaniliinisokeria, mutta tähän voi laittaa oman maan mukaan. Tätä täyte levitellään tähän taikinalevylle. Täyte on siinä, nyt tää rullataan vähän kuin korvapuusti taikina rullalle. Toivottavasti ei jäänyt pöytään kiinni. No niin, tämä epämuodostuneen näköinen pullarulla, niin se sitten viipaloidaan paloiksi ja nämä palat jätetään muffinsivuokiin. Täytettä oli näköjään runsaasti, kun se on ympäri pöytiä. Mulla pellille näitä muffinsivuokia. Päätypalatkin vaan talteen tonne viimeiseen vuokkaan. Ja sitten tuli 4, 7, 9, 11.
15 pulloa. Nyt joku varmaan ihmettelee, että miksi ei kohotettu missään vaiheessa. Nyt alkaa se kohotusvaihe. Liina päälle ja tunnin kohotus. Palataan asiaan. No niin, tunti meni, että hujahti. Pullat on ollut täällä peiton alla piilossa ja siellähän ne on pullahtanut ylöspäin, eli ei kohonnut. Nehän on samannäköisiä kuin tekee se ehkä epämääräisen näköisiä. Ja sitten muuta kuin kananmunaa pintaa. Voidellaan. Nyt pullat on voidolta, niin oman maan mukaan sitten raissokeria pintaa. Ja sitten 200 asteeseen uuniin noin 20 minuuttia. Niin, pullat tuli uunista, ne oli aika tarkkaan 17 minuuttia ja se oli kyllä just riittävä määrä, ettei päässyt palaamaan. Ei muuta kuin pullat tarjoiluastia. Tämänkertaiset leipomukset eli retropullat on nyt siinä syöntiä vaille valmiita. Ei puutu kuin kahvi, joten ruvetaan kahvinkeittoon. Ja kaikille katsojille ei muuta kuin rohkeasti kokeilemaan. Ja katsotaanpa mitä me saadaan tällä seuraavalla kerralla aikaiseksi. Kiitoksia kaikille.